Joo, mennään vaan eteenpäin. Tosiaan niin kuin Päivi sanoi, niin meille on nytten aika paljonkin tullut sellaisia niin kuin sisällöllisiä kysymyksiä koskien HB:ta. Ja ne on, niin kuin Päivi sanoi, niin ne on sellaisia asioita, mitä meidän pitää sit hankkeiden aikana alueiden kanssa pohtia. Et meillähän ei ole varsinaisesti sellaisia valmiita vastauksia siihen, että mitä kaikkea se HB voisi olla. Tällä hetkellä HB voi olla aika paljon erilaisia asioita. Mutta tosiaan voidaan mennä eteenpäin ja katsoa näitä usein kysyttyjä kysymyksiä, jotka meille on tullut sekä tuohon meidän hb-hanke@thl.fi-osoitteeseen sekä myöskin tuolta meidän Webropol ilmoittautumislinkin kautta. Ja näähän on nähtävissä nyt siellä usein kysytyissä, ja ruotsinkieliset vastaukset on nähtävissä PowerPoint-esityksenä tällä hetkellä. Joo, juuri näin. Löytyy tosiaan Handbookenin sivuilta, sieltä HB-sivuilta. Ja alun pitäen me ajateltiin niin, että jos laitat sen ekan dian, niin että mä olisin lukenut tämän kysymyksen ja sitten olisi vastauksen, mutta kiertääkö tämä? Kiertää. Niin mä lopetan, jos... Minä kysyn ja minä vastaan. Tosiaan ensin ihan alussa, kun pistettiin tai julkaistiin tämä hankeopas silloin maaliskuun loppupuolella, tuli kysymys, että onko hankesuunnitelma vapaamuotoinen vai onko sille valmista lomaketta ja saako sitten tässä hankesuunnitelma tai saako hankesuunnitelma sisältää esimerkiksi kuvia ja kaavioita. Ja Kirsi-Maria tuossa omassa esityksessään tosiaan ja tätä hieman avasi, ja tosiaan meillä ei ole sellaista valmista hankesuunnitelmalomaketta. Ja tämä hankesuunnitelma, jotka sitten hakijat tekee, niin se on vapaa muotoinen, että siinä voi käyttää vaikkapa kunnan tai kuntayhtymän omia pohjia. Mutta me ollaan rajattu se hankesuunnitelman pituus siihen, että se olisi vain tai maksimissaan 8 sivua fonttikoolla 11 ja rivivälillä 1. Sitten meillä tuli kanssa tässä ihan muistaakseni alkuviikosta kysymys, että sisältyykö tähän enimmäispituuteen myös kansilehtiö ja sisällysluettelo, niin me ollaan tehty sellainen linjaus, että tähän 8 sivuun kansilehti, sisällysluettelo sekä mahdolliset lähteet eivät sisälly, että tuohon 8 sivuun sisältyy ikään kuin vain niin sanottu leipäteksti. Ja sitten tosiaan tämä hankesuunnitelma saa tosiaan sisältää kuvia, infografiikkaa tai ihan mitä vaan visuaalisia elementtejä, jotka sitten hakijat kokee, että on tarpeellisia tai tuo hyvin esille tämän heidän näkemyksensä tästä omasta suunnitteilla olevasta hankkeesta. Toki tässäkin pitää huomioida sitten tämä enimmäispituus. Et tosiaan, koska tämä hankesuunnitelma itsessään on jo hakemuksen liite, niin tässä hankesuunnitelmalla ei saa olla liitteitä, että liitteiden liitteet eivät ole sallittuja. Oliko sulla, Päivi, lisäys? Mulla ei ole tähän liittyvää. Mulla on tullut sähköpostiin uusi kysymys, joka kuuluu, että miten yhdistyksemme pääsisi mukaan alueen hankkeeseen, eli miten voimme ilmaista kiinnostuksemme? No mä voin vastata, Päivi Nurmikoikkanen, ja muut voi täydentää harvittaessa. Siellähän on edellytetty, että alueelta on vahva yhteistyöyhteys järjestöihin. Eli järjestöt voi olla, me ollaan kehotettu koko ajan, että ottaa yhteyttä kuntaan. Ja kuntayhtymät voi olla hakijoita. Et sinne päin. Mutta ole hyvä, jatketaan. Juurikin näin, Päivi, että kannattaa tosiaan siellä omalla alueella kaikkien järjestöjen, yhdistysten, muiden toimijoiden olla aktiivisia sinne kuntiin ja kuntayhtymiin päin, että olkaa niinku niitä sparraajia. Mutta tosiaan mennään eteenpäin. Sitten meillä on tullut kysymys tästä viestintäsuunnitelmasta, että onko tämä viestintäsuunnitelman, joka on siis liite 3 tässä hankehakemuksessa, vapaamuotoinen, vai onko sille valmista lomaketta. Ja tuossa Kirsi-Maria tosiaan jo omassa esityksessään tästä kertoi, että tosiaan valmista viestintäsuunnitelman lomaketta ei ole, mutta
ollaan tosiaan valmisteltu tällainen viestintäsuunnitelmaohje, jota saa sitten hakemusten tekijät vapaasti hyödyntää haluamallaan tavalla, joko ihan sillä niin kuin pohjalla, joka ollaan tehty, tai sitten ihan millä tahansa muulla tavalla. Sitten on tullut tosiaan kysymyksiä tästä kuntasitoumuslomakkeesta ja periaatepäätöksestä, että mitä tosiaan eroa tällä kuntasitoumuslomakkeella ja periaatepäätöksellä hankkeeseen osallistumisesta on. Ja tähän ollaan vastattu, että kuntien ja kuntayhtymien osalta sen hankkeen hallinnoivan kunnan tai kuntayhtymän tulee täyttää se kuntasitoumuslomake, joka on liite 5 sitten hakemuksessa. Ja tämä hallinnoiva kunta on siis se ikään kuin hakeva kunta. Ja sitten näin muiden hankkeeseen osallistuvien tahojen osalta taas tulee olla periaate. Ai, Skype kiertää. Onkohan... Onkohan siellä Skypellä etänä ihmisillä mikit auki? Ilmeisesti striimissä hieman kiertää ääni. Joo, vaihdetaan mikit. Katsotaan, jos toimii paremmin tämä mikki. Kuuluuko paremmin? No niin, loistava. Tosiaan niin näiden muiden hankkeeseen osallistuvien tahojen sitten osalta tulee olla tämä periaatepäätös hankkeeseen osallistumisesta, joka on tosiaan tämä liite 4 hakemuksessa. Ja näitä muita hankkeeseen osallistuvia tahoja on sitten esimerkiksi järjestöt ja oppilaitokset tämän alueellisen hankkeen alueella. Ja tämä periaatepäätös on hankkeeseen osallistuvan muun tahon ilmoitus osallistua tähän alueelliseen hankkeeseen hankesuunnitelman mukaisesti. Ja tosiaan, niin kuin Kirsi-Mariakin omassa puheenvuorossaan toi esille, että on hyvä tässä vaiheessa huomioida, että se valtion avustus, joka myönnetään, niin se on tarkoitettu kunnille ja kuntayhtymille, että oppilaitokset tai järjestöt eivät sitä valtion avustusta voi hakea, että se pitää hakea sitten kunta tai kuntayhtymä. Onko tähän lisättävää? Joo, mennään eteenpäin. Sitten vähän lisää tästä kuntasitoumuslomakkeesta ja periaatepäätöksestä. Tämä kuntasitoumuslomake, niin jokaista hakemusta kohden vain yksi kuntasitoumuslomake täytetään. Ja sen lomakkeen täyttää sitten se alueellisen hankkeen hallinnoiva kunta tai kuntayhtymä. Ja tämä hankkeen hallinnoija vastaa siitä, että lomakkeen tämä kuntalistaus sisältää kaikki hankkeeseen osallistuvat kunnat sekä kuntayhtymät. Ja tosiaan hankkeen hallinnoija myöskin vastaa siitä, että kaikki listalla olevat kunnat ja kuntayhtymät on tehnyt sen sitovan päätöksen siihen hankkeeseen osallistumisesta. Ja sitten tästä periaatepäätöksestä, että siinä tosiaan vielä tarkennuksena, että tästä kuntasitoumuslomakkeesta siitä on olemassa STM:n tarjoama valmis pohja, mutta tämä periaatepäätös hankkeeseen osallistumisesta, niin siitä ei ole valmista pohjaa, että se on ikään kuin näiden osallistujatahojen vapaasti niin kuin luonnostelema päätös. Ja siinä on sellaiset ohjeistukset, että tässä periaatepäätöksessä pitää käydä ilmi tämä ensinnäkin osallistuvan tahon nimi ja sitten toki tämä periaatepäätös, niin se pitää olla allekirjoitettu. Ja siinä pitää tulla ilmi se, että taho osallistuu tähän alueelliseen hankkeeseen hankesuunnitelman, joka on siis tämä liite 1 mukaisesti. Ja tämä hanketta hallinnoiva kunta tai kuntayhtymä liittää sitten hakemukseen tärkeimpien alueelliseen hankkeeseen osallistuvien muiden tahojen kuin kuntien ja kuntayhtymien periaatepäätökset hankkeeseen osallistumisesta. Eli nämä ovat sitten niin kuin näitä skannattuja liitteitä, jotka sitten tämä hakijataho lähettää sinne STM:n kirjaamoon. Sitten on tullut useampi kysymys, että millä tavalla
vammaiset henkilöt, yksittäiset vammaiset henkilöt voi osallistua tähän HB-hankkeeseen. Ja miten tulee menetellä, jos tähän haluaa hakea. Ja tosiaan tässä HB-hankkeessa STM myöntää valtionavustusta kunnille ja kuntayhtymille, ei yksittäisille henkilöille tai järjestöille. Mutta mikäli se oma kunta tai kuntayhtymä, jonka alueella asuu, valikoituu sitten tällaiseksi alueelliseksi HB-hankkeeksi, niin sitten yksittäisen vammaisen henkilön on mahdollista päästä mukaan muutamallakin tavalla tähän hankkeeseen, ja muun muassa osallistumalla tähän alueellisen hankkeen verkostotyöhön. Ja niin kuin Kirsi-Maria tuossa omassa puheenvuorossaan toi esille, niin näissä verkostoissa sit pohditaan henkilökohtaisen budjetoinnin käyttömahdollisuuksia ja malleja, että totta kai se verkostotyön sisältö, niin se on niin kuin näiden alueellisten hankkeiden vastuulla, mutta THL muun muassa tuo sitten tukea ja verkosto-osaamista näille alueellisille hankkeille. Et se on yksi tapa, millä sitten niin kuin yksittäiset vammaiset henkilöt voivat tähän hankkeeseen osallistua. Ja sitten tosiaan toinen tapa, millä voi hankkeeseen osallistua yksittäinen henkilö, on sitten tämä asiakastyö. Ja mitä Kirsi-Maria tuossa omassa esityksessään jo hieman avasi. Eli verkostotyön lisäksi yksittäinen asiakas voi päästä HB-kehittämiseen mukaan osana tätä omaa palvelusuunnitteluprosessia. Ja siinä tosiaan tässä sosiaalityössä, niin siinä pohditaan, asiakas pohtii yhdessä sen työntekijän kanssa, että minkälaisilla edellytyksillä henkilökohtainen budjetointi voisi soveltua hänen palvelujensa ja tuen järjestämistavaksi. Ja kuten ollaan monta kertaa sanottu, niin tässä ei kuitenkaan käytännössä tässä hankkeessa pääse näitä henkilökohtaisia budjetteja kokeilemaan, muun muassa juurikin tämän puuttuvan lainsäädännön vuoksi. Mutta tosiaan, kuten sanoin tuossa, niin kannattaa olla yhteydessä sinne oman kunnan tai kuntayhtymän suuntaan jo tässä hankehakuvaiheessa ja kannustaa, että hakisivat sitten tätä valtion avustusrahaa. Siellä taitaa olla kysymys tullut. Joo, on tullut. Eli miten budjetissa huomioidaan niiden vammaisten liikkumisen kulut, jotka liikkuvat omalla autolla? Eli toisin sanoen säästävät merkittäviä summia sekä kunnan että valtion rahoja. Tämä on varmaan nyt sitten, eli hankkeen toteutuksessa vai sitten tässä meidän mitä me suunnitellaan henkilökohtaisen budjetoinnin järjestämistapaan. Tässä ehkä viitataan siihen, mitä on ollut Exotessa ja joissakin kokeiluna, että on liisattu autoja tai muita vastaavia. Että kysyjä voisi laittaa vähän tarkennusta ehkä tähän kysymykseen, että puhutaanko me hankkeen aikaisesta asiakkaiden osallistumisesta vai siitä, että miten HP-järjestäminen voitaisiin tehdä. Otetaan, tämä on hyvin tyypillinen tämmöinen kysymys, mutta laittakaa kysymyksiä, meidän pitää koko ajan täsmentää ja kyllä me yhdessä löydetään. Mutta ole hyvä, Iiro, jatketaan. Tosiaan, niin mikäli tämä on tällainen ikään kuin HB-sisällöllinen kysymys, niin nämähän on juurikin näitä ikään kuin asioita ja kysymyksiä, mitä meidän pitää sitten tämän hankkeen aikana pohtia, tai saadaan pohtia. Että kysymykset ovat moninaisia ja niitä on meillä sitten ilo alueellisten hankkeiden kanssa miettiä. Mutta joo, sitten on tullut tosiaan kysymyksiä tästä hankehaun tuesta, että järjestetäänkö HB-hankkeen valtionavustushakuun liittyen infotilaisuuksia. Ja kuten tiedätte, olette yhdessä sellaisessa tai seuraatte yhtä sellaista juurikin nyt. Ja sitten kysyttiin myöskin, että annetaanko kunnille ja kuntayhtymille hankehakuun liittyvää yksityiskohtaista neuvontaa puhelimitse tai sähköpostitse. Tosiaan tämä on yksi näistä infotilaisuuksista, ja sitten seuraava järjestetään 5.5.
Ja se on nimenomaan suunnattu ja ajateltu sellaisille kunnille ja kuntayhtymille, jotka pohtii tai on jo niin kuin aloittanut tämän oman hakuprosessinsa. Että me pyritään antamaan niin kuin tukea ja neuvoja näille kunnille ja kuntayhtymille, jotka sitä omaa hankehakemustaan valmistelee. Ja kuten tämäkin tilaisuus, niin 5.5. pidettävä tilaisuus, niin sekin tapahtuu etäyhteyksin. Sitten voidaan sanoa tässä vielä, että vammaispalvelujen käsikirjan HB-sivu on tämän hankkeen ensisijainen viestintäkanava, ja tosiaan sitä kannattaa seurata tiiviisti. Ja usein kysytyt kysymykset sivua päivitetään säännöllisesti, että sitä mukaan kun erinäköisiä kysymyksiä tulee, niin me sitten ensinnäkin pyrimme toki vastaamaan mahdollisimman nopeasti näille kysyjille itselleen, mutta sen jälkeen me formuloidaan näistä kysymyksistä ikään kuin anonymisoitu tällainen yleisluontoinen kysymys, joka sitten julkaistaan tuolla UKK-sivulla. Ja sitten tietenkin STM:n hankesivuilta, mikä on mainittu, niin sieltä löytyy myöskin hankehakuun liittyvää tietoa, että sieltä tosiaan löytyy kaikki nämä sekä hankeopas että hakulomake ja hakulomakkeen kaikki liitteet. Ja tosiaan annetaan hankehakuun hankehakuun liittyvää yleistä neuvontaa, mutta ollaan tehty sellainen linjaus, että yhdenvertaisuuden vuoksi me ei voida antaa niin kuin yksityiskohtaisia hankesuunnitelman sisältöön liittyvää neuvontaa millekään yksittäiselle kunnalle tai kuntayhtymälle. Ja kuten sanoin, niin anonymisoituna julkaistaan ne kysymykset ja vastaukset sitten UKK-sivulla, jotka meille lähetetään. Että kaikki saa sitten yhtäläisesti sen saman tiedon ja informaation. Sitten on tullut myöskin kysymys tästä HB:n kokeilusta käytännössä, että pääseekö hankkeessa kokeilemaan henkilökohtaista budjettia käytännössä. Ja tässä hankkeen tarkoituksena on löytää hankkeessa tehtävässä asiakas- ja verkostotyössä ja sitten niin kuin tehtävässä asiantuntijatyössä näitä erilaisia HB:n toteuttamistapoja ja niin kuin erilaisia HB-malleja ja sitten selvittää niitä haasteita ja hyviä puolia. Ja sit näissä alueellisissa hankkeissa, kuten on sanottu, niin siinä asiakastyössä pohditaan sitä osana omaa palvelusuunnitteluprosessia yhdessä työntekijän kanssa, että millä edellytyksillä henkilökohtainen budjetointi voisi soveltua juuri siihen omaan avun ja tuen ja palveluiden järjestämistavaksi. Mutta kuten on sanottu, niin HB:tä ei kuitenkaan toteuteta käytännössä osana hanketta. Eli niin kun me pyrimme alueellisen työn kautta tekemään tällaisia virtuaalikokeiluita HB:n käyttömahdollisuuksista. Mutta tosiaan niitä aktuaalisia hallintopäätöksiä ei siellä alueellisissa hankkeissa tehdä. Sitten on myöskin kysytty näistä arviointikriteereistä, ja Kirsi-Maria tosiaan äsken ansiokkaasti nämä eri arviointikriteerit kävi läpi, mutta minkä takia juurikin näistä ykkösestä, kakkosesta ja kolmosesta saa sit enemmän pisteitä. Kuten saatatte muistaa, niin 1-3 kriteereistä voi saada kustakin yhteensä maksimissaan 4 pistettä, kun taas sitten kriteereistä 4-15, niin niissä on maksimipistemäärä per kriteeri vaan se 2 pistettä. Niin me ollaan Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ja STM-väen kanssa katsottu, että nämä 1-3 kriteerit, niiden toteutuminen on hankkeen tavoitteiden suhteen tai niin kuin niiden saavuttamiseksi niin oleellista, että me päätettiin niitä sitten korostaa tässä arviointiprosessissa. Eli tämä ykkönen asiakasryhmien monimuotoisuus, kakkonen, joka on vammaisten henkilöiden osallisuushankkeessa, ja sitten kolmonen, joka on tämä alueellisen verkostotyön toteutus. Ne on kaikki niin elimellisiä osia tätä hanketta, että ne ränkätään ikään kuin arvokkaammiksi kuin nuo muut. Oliko Päivillä? Joo, mä Iiro kysyn, meillä on ehkä 5 minuuttia aikaa tai 3 minuuttia aikaa sanoa, että valitsepas näistä viimeisistä vielä joku. Nämähän on kaikki sitten nähtävänä ja usein kysyttynä, että mikä täältä olisi semmoinen
hyvä kysymys. Täällähän kaikki on hyviä kysymyksiä, mutta nyt tähän kohtaan. Lyhyesti käytynä. Täällä on kysymys, mikä on alueellisen hankkeen rooli valtakunnallisessa kehittämisessä? Joo, no tämähän on varmaan aika ydinkysymyksiä, joita on tullut meille. Tosiaan, että millä tavalla se alueellinen hanke toteuttaa tätä ikään kuin, tai on osana tätä valtakunnallista kehittämistä. Ja meillä on tuossa seuraavassa diassa vähän hahmoteltu, että minkälainen se hankeprosessi on. Mutta tähän väliin voisin myöskin sanoa, että alueelliset hankkeet sekä myöskin me THL:ssä, me käytetään hankkeen aikana THL:n ylläpitämää Innokylä-sivustoa, joka on tällainen kaikille avoin ja yhteinen yhteiskehittämisen alusta. Eli sitä voi käydä itse katsomassa ja vähän tutkimassa, että minkälainen se on ja minkälaisia hankkeita siellä on jo sisällä. Osoite on innokyla.fi. Siellä ei ole meillä vielä mitään, mutta sinne tulee, että se on se, että avoimuus on tässä ja järjestöjen mukana oleminen on kyllä se oleellinen asia. Pyritään ja eri toimijoiden. Kyllä, että pyritään tällaiseen niin kuin dialogiseen yhteiskehittämiseen tässä hankkeessa. Mutta tosiaan tässä on meillä tällainen prosessikaaviodia, että sitten kun nämä alueelliset hankkeet käynnistyvät, toivottavasti syksyllä 2020, niin sitten meillä on tällainen ensimmäinen tapaaminen alueellisten hankkeiden työntekijöiden kanssa täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen tiloissa. Ja käydään sitten läpi, niin kuin, että mitkä ne on, niin kuin, miten lähdetään työskentelemään sekä alueella että sitten täällä niin kuin valtakunnallisen kehittämisen tasolla. Ja sitten sen jälkeen annetaan ikään kuin tällaisia temaattisia kokonaisuuksia, ikään kuin kotiläksyjä sit näille alueellisille hankkeille, joita sitten nämä hanketyöskentelijät lähtee sitten niin kuin toteuttamaan siellä omalla niin kuin alueellaan, sekä niin kuin asiakastyössä että sit verkostotyössä että myöskin muissa niin kuin hanketyön elementeissä. Ja sitten aina tasaisin väliajoin sitten nämä hanketyöskentelijät palaa tänne Helsinkiin THL:ään, jossa sitten käydään taas uusia tällaisia elementtejä tai HB henkilökohtaiseen budjetointiin liittyviä elementtejä läpi. Ja kehitetään yhdessä ja mietitään niitä mahdollisuuksia, mahdollisia haasteita ja sitten taas palataan sinne alueelliseen työskentelyyn. Että tässä on tällainen ikään kuin jatkuva feedback loop, että me saadaan alueellista tietoa ja sitten me annetaan alueellisille toimijoille sit eväitä, joita he voivat sitten viedä sinne alueelleensa. Ja sitten toivottavasti hankkeet antaa toisilleen nimenomaan eväitä, että tämä on hyvin semmoinen prosessin omainen, mutta Pauliina sanoi, että siellä on yksi hyvä, kiinnostava tähän liittyvä kysymys. Otetaan se tähän nopeasti ja mä ajattelin, että Kirsi-Maria voisi varautua vastaamaan tähän näin ehkä. Ole hyvä. Kiitos Päivi. Tosiaan joo, kysymys kuuluu, voiko eri maakunnissa hakea hankkeeseen useampi kunta erikseen vai pitääkö valikoitua joku kunta, mikä sitten hallinnoi hanketta siinä maakunnassa pyytäen kuntasitoumuksen muilta kunnilta? Eli esimerkiksi Pohjois-Savossa voiko useampi kunta tehdä oman hankehakemuksen ja jokainen kunta hallinnoi sitten vain oman kunnan alueella hanketta, tehden toki yhteistyötä muiden kuntien kanssa? Joo, Kirsi-Maria voi täältä vastata. Eli tosiaankin siis kyllä voi. Eli kun meillä ei nyt tällaista niin kuin ikään kuin sote-lainsäädäntöön liittyvää maakuntajakoa nyt vielä toistaiseksi ole lainsäädännössä, niin silloin niin kuin nämä itsenäiset toimijat on kunnat tai kuntayhtymät. Eli jos jonkun maakunnan alueella on sitten monia kuntia tai kuntayhtymiä, niin kyllä jokainen voi ihan sen oman hakemuksensa siitä omasta alueellisesta hankkeesta niin kuin tehdä. Eli niin kuin sillä tavalla ei ole esteitä kylläkään siihen. Kiitos Kirsi-Maria. Olisiko Iirolla vielä tähän joku sana? Näitähän voi sitten käydä katsomassa, tai toivotan, että käydään katsomassa ja laittakaa kysymyksiä. Me vastataan niihin. Ja hp-hanke@thl.fi.
Joo, juuri näin. Ja tosiaan nämä kysymykset, jotka on tullut tämän tilaisuuden aikana, niin meillä on tosiaan tietenkin, ne jää tuonne meidän sähköpostiimme, ja sitten me ihan niin kuin kirjalliset vastaukset sitten pistetään sinne meidän UKK-sivulle. Pauliina nyt ilmehtii tuolta, että sinä olisit joku tosi hyvä. Ole hyvä. Tämä on tosi hyvä, tämä on tosi tärkeä. Tämä liittyy siihen aikaisemmin esitettyyn kysymykseen, mistä pyydettiin lisätietoa. Nyt me ollaan saatu lisätietoa. Ihanaa. Eli oman auton liikkumisen kulut nimenomaan HB-malliin sisällytettynä. Eli mikä olisi käytännön tapa huomioida vammaispalvelumatkoihin oikeutetun vammaisen liikkumisen kulut HB:n toteutuessa? Olisiko liisaus oikeasti ainoa tapa toteuttaa tämä? Ja no joo, mennään tällä. Kiitoksia. Tämä oli erinomainen. Meillä on tulossa, jos minä tätä hanketta vielä tai niin kuin vedetään, niin kuljetuspalvelu ja liikkumispalvelut on mun sydäntä lähellä, koska nehän on yksi niistä vammaispalveluista, jotka on yksi merkittävä asia. Että tervetuloa kyselijälle mukaan niihin tilaisuuksiin. Noissa, mikä nyt näkyy noissa tilaisuuksissa, tuo kuva, tämä näyttää ihan vähän niin kuin se olisi joku veturi. Veturilta se ehkä näyttää, olen veturinkuljettajan tytär, niin se näyttää musta veturilta. Niin tässä prosessissa tullaan tekemään semmoisia näissä tapaamisissa, että osa on ihan avoimia kaikille. Ja sitten se inno kyllä on kaikille. Että mä nyt haastan kaikkia mukaan ja me tullaan kirjaamaan tämän yhdeksi semmoiseksi pohdittavaksi asiaksi. Että todellakin on tarkoitus tehdä tätä Suomen mallia. Että se on nyt meidän. Mä sanoisin tässä vaiheessa nyt, että Pauliina lähettää tämän tilaisuuden jälkeen kaikille, jotka on ilmoittautuneet tähän, voi myöskin laittaa vieläkin viestiä, että jos haluaa antaa palautelomakkeen palautetta. Ja se palaute on nyt niin nopea, että me toivotaan, että ne on torstaihin mennessä meillä palautteet. Että heti, kun vastatkaa heti. Kiitos. Ja sitten me käynnistetään sen 5.5. tilaisuuden suunnittelu saman tien. Ja ensi viikolla on tarkoitus avata se 5.5. ilmoittautuminen, samalla kun me avataan tämän tilaisuuden tekstitetty ja osittain pätkitty tilaisuus. Ettei tarvitse katsoa koko tätä 1,5 tuntia, vai voi katsoa tiettyjä kohtia. Niin meillä on tarkoitus sitä työstää samalla tavalla. Mutta mä aloittaisin nyt, onko sulla Iiro joku sana vai annammeko STM:n suuntaan? Annetaan STM:llä. Puheenvuoro mun puolesta. Kiitoksia mun puolestani. Ja STM, Kirsi-Maria, ole hyvä ja Anne-Marikin, jos haluaa huikata sieltä. Että olkaa hyvä. Joo, kiitos vaan kaikille tästä osallistumisesta tähän verkkolähetykseen. Oli oikein ilo nähdä, että ilmoittautuneita oli niin paljon ja ihmisiä linjoilla. Joten toivotaan, että tästä oli hyötyä ja edelleen kehotan matalalla kynnyksellä laittamaan kysymyksiä, eli meillä on tosiaan se hb-hanke@thl.fi hankesähköpostilaatikko, johon tosiaan kannattaa niitä kysymyksiä, että saa vastausta mahdollisimman nopealla aikataululla. Mut kiitos kaikille ja tsemppiä hakemusten tekemiseen. Kaikille. Kiitos kaikille. Nähdään seuraavissa. Oliko Anne-Marilla jotakin? Joo, kiitos. Kiitos tosiaan osallistujille myös minun puolesta. Mä oon Anne-Mari Raastina ja olen mukana tässä hankkeessa Kirsi-Marian työparina ja sitten muun muassa tuossa ohjausryhmässä. Ja hakemuksia vaan nyt tulemaan. Kiitos. Kiitos Anne-Mari. Ihana. Meillä on aivan ihana ohjausryhmä. Siellä on Elina Nieminen tuolta Vammaisfoorumista, Merja Heikkonen tuolta Vanesta ja sitten Jaana Viemerö Kuntaliitosta. Ja heillä on tietysti varahenkilönsä, mutta tämä on ydin mielettömän hyvä sparraava porukka. Kiitos kaikille. Mutta hakemuksia tekemään. Ja kiitoksia täällä olijoille. Heippa!